Ostoksilla. Pipsa ja Jyri lähtivät ruokaostoksille. Jyri haluaa istua ostoskärryssä. Pipsa myös. Isä, saanko minäkin mennä ostoskärryyn? Oho, ei noin iso tyttö mahdu sinne. Joo. Mutta voit kerätä tavaroita. Sekin on kivaa. Me ostamme ruokatarvikkeita. Eli tomaatteja, spagettia, hedelmiä ja sipulia. Täältä ne löytyy. Seuratkaa. Pipsa, poimi tomaatteja kärryyn. Minä näen ne. Tässä hyllyssä on tomaatteja. Tarkka tyttö. 1, 2, 3, 4. Pane nyt pussi kärryyn. Minä olin tarkka tyttö. Kiitoksia, Pipsa. Nyt voin ruksata tomaatit pois listalta. Ostetaanko muuta? Spagettia. Spagettia! Juuri niin, Jyri. Mutta se on kyllä spagettia. Spagettia! Spagetti on Pipsan ja Jyrin lempiruokaa. Liekö spagettia lähistöllä? Minä näen sen. Tänne päin. Spagettia. Katso, äiti. Tässä on spagettia. Hienoa, Pipsa. Pannaan spagetti ostoskärryyn. Minä laitan. Spagetti! Jyri, se sanotaan spagetti. Spagetti! Mitä muuta on listalla? Sipsejä. Ne eivät kyllä ole listalla. Kotona on monta sipsipussia. Arvaa uudestaan. Minä en nyt muista. Muistatko sinä, Jyri? Dinosaurusko? Jyri, ei ruokakaupassa myydä dinosauruksia. Kuule, Jyri, seuraavaksi me ostamme sipuleita. Sipuleita? Nyt minä muistan. Tässä niitä on. Tarkka tyttö. 1, 2, 3, 4. Sipuleita! Mainiota. Melkein kaikki on hankittu. Vielä on yksi asia hankkimatta. Kasviko? Lukeeko ostoslistassa kasvi? Kuule, Jyri. Hedelmät ovat viimeinen ostos. Oho. Älä huoli, Jyri. Saat poimia ne kärryyn. Missä on hedelmähylly? Tuolla noin. Hyllyssä on omenoita, appelsiineja, banaaneja ja valtava meloni. Mitä poimimme ostoskärryyn? Omenia? Appelsiineja? Banaaneja? Meloni! Ruuat maksetaan kassalle. Tomaatteja, spagettia, sipuleita, meloni, suklaakakku. Suklaakakku! Suklaakakkuko? Onko sekin listalla? Pipsa, panitko sinä suklaakakun ostoskärryyn? Tuskin! Jyri, panitko sinä suklaakakun ostoskärryyn? En! En minäkään sitä pannut. No, kuka pani? Teki mieli jotain jälkiruokaa. Isä Possu. Tuhma isä. Pyydän anteeksi. Se näytti kovin herkulliselta. Se maistuukin herkulliselta. Voidaan leikkiä, että sekin oli listalla. Sukkakako! Hurraa! Thank you.